16 1 ja 16, 16 2 ja 32, 16 3 ja 48, 16 4 ja 64, 16 5 ja 80, 16 6 ja 96, 16 7 ja 112, 16 8 ja 128, 16 9 ja 144, 16 10 ja 160, 17 1 ja 17, 17 2 ja 34, 17 3 ja 51, 17 4 ja 68, 17 5 ja 85, 17 6 ja 102, 17 7 ja 119, 17 8 ja 136, 17 9 ja 153, 17 10 ja 170, 18 1 ja 18, 18 2 ja 36, 18 3 ja 54, 18 4 ja 72, 18 5 ja 90, 18 6 ja 108, 18 7 ja 126, 18 8 ja 144, 18 9 ja 162, 18 10 ja 180.